No niin, hyvää päivää vaan kaikille. Eiköhän taas jatketa makkaratestille. Ja testissä olisi tällä kertaa Pernian lihan riistaryynäreitä. Ja katselin tuossa jokin aika sitten Vanhasen Teron videota, jossa mies maisteli tavaraa ja kehusteli. Ja pitihän tätä toki sitten ottaa testiin, kun vastaan tuli. Etenkin kun pidän vielä veri- ja ryynimakkarasta yleensä. Jostain syystä ne istuu omaan makuaistiini. Ihan hyvin. Mutta eiköhän oteta ja mennä testiin. Ja vastataan paistetaan tämän kyllä taas pirun kuumaa, mutta koitetaan, jos nyt ei saada suunahkaa polutettua. Yllättävän lihaisa massa. Tässä on ryynejä aika reippaasti myös. Vastaanpa hieman lisää. Aika vähän rasvaa. Mutta hyvä. Tuo lihaisuus jotenkin tulee esiin. Oikein mukavasti. Vastaanpa sitten. Sinapinkereen sinappina on vieläkin noita auran väkevän rippeitä. Sinappi ei normaalisti ole ollut itselle rynäritten kanssa sellainen, mitä mä välttämättä sen kanssa käytän, mutta ei se nyt estä maistamasta, kun saisi tarttumaan sen tähän vaan. No niin, tutkitaanpas. Sinappi sopii ihan ok tähän. Ja on itse asiassa aika mielenkiintoinen yhdistelmä. Ehkä tässä on lihaa sitten sen verran, että se sopii sen takia. Osa ryynästä se ei nimittäin oikein sopi. Mutta, me ostetaanpas vielä olukkasurvoksen kerran. Ai samperi, on kyllä hyvä. Pakko ottaa lisää. Ai. Polukkasuruksen kanssa tämä on todella hyvä. Ai. Tässä paketti kertoo. Lihapitoisuus 48%. Se kyllä komasi tästä. Tämä on hyvin lihaisa oloinen. Vaikka tässä onkin ryynejä ja muuta, mutta massa on kyllä sellainen oikein mukava. Niin tosiaan hetkinen lihaa. 48 se on sianliha suomalaista. Hirvenliha Itävallasta 19% sitä. Elikkä aika mukavasti hirveen lihaa tässä. Sitten ohrasuurimoita ja ruisjauhoa. Jotenka hiilartähän tässä silloin täytyy olla, missä ne on. Hiilareita on 11,2 grammaa. Rasvat. Tuossa on tosiaan yllättävän vähän rasvasalta tuntuu. Mutta mitäs paketti kertoo? Elikkä rasvaa 13,1 grammaa, ei ihmekään, että se lähinnä rasva tuli siitä, että pannulla kun paistelin, niin ulkopuolelta enemmänkin tuo rasva. Ja proteiini 8,9 grammaa, joo. Suolaa on sitten 1,9 grammaa tuolla. Ja hyvää ryynäriä kyllä. Kyllä näitä kelpaa mutustella etenkin puolukkasurvoksen kanssa ja kannattaa napata testiin. Arvosanaksi sanoisin, että 3,75/5. Yllättävän liha saa tavaraa tämän ryynäri ainakin. Ryynärikarissahan on se etu tosi normaalistikin, että rasvaa ei välttämättä ole hirveästi ja kuitujakin löytyy. Että sehän on melkein terveystuotetta. Mutta tosiaan
Tämä oli kyllä oikein mukavan oloista tavaraa. Mitenkä sitten katsojat, maistuuko ryyni ja verimakkarat? Nämähän yleensä jakaa mielipiteitä aika paljon. Että kommenttia alle vai? Ja se tällä kertaa testistä ja hyvää illan jatkoa vain kaikille. Minä taidan paistaa nämä loput kaksi tältä paketista ja jatkaa mutustelemista. No niin, hyvät illan jatkot.